Fuck shit. Joo. Nyt on niinku live. Tai siis... Ei nyt live, mut siis joo. Vittu hiiri on tuolla. Talk show. Pelin nimi on siinä ruudulla. Ja tässä on nyt save, jota on pelattu ehkä 5 minuuttia tai 10 minuuttia. Just niinku ihan pieni testi. Fuck, vois laittaa vähän hiljemmalle, kajareet kuulee oma äänensä tästä. Menikö se edes yhtään hiljemmalle? What the fuck, man? Niinku... Joku pääsi näköjään nauhalle tuohon. Nauhalle? Alakulmassa. Niin. Okei, joo, no niin nyt. En tiedä onko in-gameissa mitään semmoista niinku valittua volumenia. No, kai tää on ihan jepa. Jepa niinku. Tää on niinku ekaa kertaa testailla. Jee! Ei oo kyllä koskaan tullut. Tästä erään tyypin pelikokoelmaa liitsataan niinku siellä kunnolla ja pelejä. Tätä mä oon joskus miettinyt, että tää vois oikeesti ostaa. Nyt mä voin tätä testaa. Tää on niinku Chrono Trigger klooni oikeesti. Fight shit on ihan samanlaista. Muutenkin just tää kartta ja kaikki on niinku kunnon Chrono Triggeri, eli joka on niinku tyyliin paras RPG tähän mennessä. Sitten voit pistää nimeksi fuck. Niin, se sensuroi, mut se ei voinut sanoa sitä niinku. Sit kun mä rupean puhua paskaa, niin 3 pistettä vaan joo. Joo, mä oon niinku nyt täällä menossa murhaa jotain pikkutyttöä ilmeisesti, koska se on niinku semmonen uhrilahja tai jotain. Sitten tuli mieleen Lumikki. Jee. Just niinku, että täällä on tehtävä tappaa se. Mut ei tää paskasale tappa sitä kuitenkaan. Tai mä kai saa. En mä usko. En tiedä, voiko tässä oikeesti tehdä päätöksiä, että tappaako sen tytön vai ei. Sitten täytyy ehkä tehdä niinku tyyli save, missä tappaa se ja save, missä ei tapa sitä. Tai jotain. Vähän veikkaa, että ei pysty käyttämään. Se luulisin, että se Setsuna on se M just. Niin, nyt se saattaa kyllä olla se. Tää on niinku alkuasetelma on ihan jostain Lumikista revitty. Tää sataa lunta vielä oikein. Tää on niinku se Hunter, mikä menee tappaa sen M ja sit se ihastuukin siihen ja sit se ei tappakaan sitä. Niin, katsotaan mitä paskaa tässä. Mut tommonen aina oikeesti siisti juonishitti, että täytyy niinku tappaa sun pitää joku tappaa joku, mut sä et halukkaa tappaa sitä. Sä et hitto tää ei tee työtänsä kunnolla. Ja miksi näissä joutuu niinku uhraamaan jotain paskaa? No, kai se selvii tästä. Tästä alas pikkuisesti semmonen suomalainen maaseutumeininki. No joo, no tää on tämmöstä niinku tyyliin 1800-luvun settiin. Nää sanoi, että joo, että me ollaan niinku voimattomia. No älkää tappako sitä vittu, se on se ratkaisu. Vittu mitä idiootti. Oikeesti. Joo. Ai tässä on niinku kauppa. Tää oikeesti vaikuttaa hyvältä pelit, toisin kuin joku Final Fantasy 13, joka oli semmos paskaa, että No tässä on tätä seikkailumeininkiä. Mut sit tässäkin mä sain niinku tutoriaalista 5 tonnia rahaa, niinku haloo. Mä voisin ostaa... Sitä ei edes tiedä paljon niitä tarvoja, että onks tää kuinka ja no mä ostan jotain Etheri, mitä nää tekee? Eiks ne anna MP? No mä en näe, niin mä muistan. Okei, nää paskat sen tähän oikeesti maksaakin jotain. Ei mulla oo mitään hallituskin, mä tarvitsen vielä. Pitäisikö mä ostaa yksi telttakin? Voin mä ostaa ihan tämmösen, jos mä saan jonkun sammakkivi.
middle-aged man, what the fuck. Siinä on niin kans hyvä nimi. S-Man. S-Man. Missä tää nyt sit ois se ite akka täällä kylässä niinku? Onko tässä joku Objective Tracker? Onko tää semmoista old schoolia, että sun pitää... No se olisi oikeesti hyvä, jos tässä ei ois mitään. Oikeesti mä en halua tietää, onks tässä... Tai siis mä en ainakaan rupea sitä etsiä nyt. Koeta avata toi Ai niin, siinä on jo Arkussa jotain paskaa Sanoiko salemista. sä, että Seed by a Magical Force Kronossa? Ei sentään. Oikeesti nää itemien nimetkin on samat. Athenian Water tai jotain. Mitä liekää paskaa. Siis mä sain niitä 3, turhaan mä ostin niitä. No eikä täällä kylässä oo mitään, kai mä meen sinne. Joo vittu. Mitäs paskaa täällä on? Sinne ei edes ai pääsee. Se on se starttipaikka varmaan. Ai niin, kun siellä mä tulin oikeesti. Kieli. No. Jääks mä oikeesti mennä tänne? Olisiko mun pitänyt siellä kylässä oikeesti niinku puhua enemmän paskaa, missä horo oikeesti on? Niinku. Niin tosta ei näe tarpeeksi ylös, että onks tuolla ylhäällä. Jee. Snow Chronicles. Mitäs tää sanoo? No jaa. No mun katsotaan, tossa on toi hemmetin kylä. Toi mettä muistuttaa siitä Chrono Triggeristä. Niin, toi kävely siinä on just samanlaista meininkiä. Siinä on mettä ja sit siellä se linna. Niin. Okei, no jos täällä ei pääse minnekään muualle, niin sit mä menen sinne metsään, joo. Tää on nyt, jos joku on niinku pelannut tätä, niin on sit sillä että joo, kamua, et me ei oo sinne metsään, äijä. Mennäänkö metsään? Mennään. Mennään metsään. Se on ihan tietopaikka. Mitä vittua? Okei. Joo. No semmoista paskaa oikeesti. No niin siinä ei se on lukenut tää Magical Force, mutta sama juttu. Yeah. Oikeesti musiikki on tässä siis ihan tunnelmallista välillä, mutta miksi tää on pelkkää pianoshittiä? Sitten tästä tulee, tähän mä voisin vähän niinku kirjoittaa kaunolla oikeesti niinku. Täällä ei koskaan tarpeeksi tilaa. Niinku kirjoittaa vaikka fuck. Siinä on joku iso posta. Tää on just parasta oikeesti tässä, niinku mä voin oikeesti Se katsoa. on bändi. Sä olet Niin, mua ei tarvii oikeesti tappaa sitä. Tää on ihan vitu jees. Pystyisikö tähän kirjoittaa oikeesti? Se liikkuu aika tommoinen niinku Niin. kulkittuasti. F. Ei täällä ei koskaan tilaa. Jee. Exact kill. Mitä se niinku meinaa, exact kill? Tarkoittaako, että sä teet just sen verran damagea, että sieltä tuli niinku 0? Niin no joo, saattaa, mutta se olisi muuten aika saleen se onkin sillä lailla. Siinä F. Fuck. Oli se melkein No joo. Vähän täältä tuli oikeesti. Toivottavasti tää koko peli ei oikeesti talvipaskaa tässä.
Pääseekö tänne? Joo, tänne pääsee. No niin. Syklone. Yeah. Mä osun noihin molempiin, mut se pitäisi oikeesti näyttää, että mihin kaikki se isku osuu. Se on niinku, mä osun noihin molempiin, mut sen pitäisi oikeesti näyttää. Pitäisikö on sen kopioida Chrono Triggerista? Se niinku näyttää, että se osuu molempiin. Mitäs tuolla ylhäällä oli? No niin, se oli se Chrono Trigger ja siellä se varmaan on se nainen. No niin, mä haluan nähdä se alkaa. Onko tässä nyt jotain valinnanvaraa? Siellä se Hottis on. Siis toi akka on niinku sitä mieltä, että se oikeesti haluu uhrata itsensä. Vittu, se on kyllä tyhmä. Sun pitää pitch läpätä sitä, niin sit se Joo. tajuaa asioita. Kunnon niinku draamakakkaa, se on niinku täällä. Yes, man. Joo, voi olla vähän tylsää katella, mutta oikeesti täytyykin lukea noin paskat. Pystyisin valita. Voi vittu, miksi mä oikeesti... Sä otit sen niinku, et älä swingaa. Mitähän olisi tapahtunut, jos mä olisin? Yvan Setsuasta. Yes. Mikäs tänne mistä taas? Bitch. Mut ei se salee sensuroista. Siis jouduks mä oikeesti kävele tonne näppäimistölle kirjoittaa sen nimen? Siis katsotaan. Oota. Shitsuna. No niin. Ai vittu. I am Shitsuna. No niin. Oho. Uusi nimi tänne peliin. Yes. I am Shitsuna. Joo, se oli hyvä. And you are ass. Yeah. Sanoiko? Ei sanonut. Shitsuna, are you alright? Thank goodness. Miksi mun pitää oikeesti Onko noita? Shitsuna? En mä nyt vittu ollut tappamassa tätä hakkaa kuitenkaan. Mä joudun silti taistelemaan näitä vasta, okei. Fine. No en joutunut. No niin, tää paska otti turpiinsa. Kuulemma ja sanoiko se you are ass. Depoffi symboli aika selvä. Otte. Pitäisikö mun tännekin kirjoittaa niin? Voi silleen, siitä tulee ehkä jotain huumoria. Mut
Ei. Se, kyllä siinä näkyy, että se sensuroi sen. Se käy toisinpäin. F-U-K-C. Niin joo. What? Anni, ei Anni. Vittu kodit. Vittu. Sorry. Tää kato Suomi Niin. kyllä. Suomi kyllä. Sori vittu. Vittu. Tuu. Vittu ja Shitsuno ja hän. Sä oot tai vittu. Why did you vittu? No. Enhän mä vittu hyökännyt siihen. Siis vittu tää on paskaa oikeesti. Niin. Ehkä syyttää sua turhaan. Vittu mikä paska. Ja sit... Sen paitsi miksi tää on niinku suojelee, siis sehän paskahan niinku oikeesti on kuolemassa kuitenkin. En mä niinku mä luulin, että oikeesti että tän tehtävä on niinku sillä, että se on semmonen uhri ja ne on oikeesti palkannut jonkun tappajan, että joo, että se pitää päästää päiviltä se akka. Sitten täällä kylässä nämä paskat haluukin suojella sitä jostain syystä. Nää ei niinku halukkaan uhrata sitä. Ihan niinku randomia paskaa tässä, mä oikeesti tajuan. Shitsuna. Oi ja nyt mä pelastan tän kylän, niin sit ne on sillä että mä oon niinku tosi hyvis. Koita kuunnella, että onks tuo musiikki sama kuin jossain Final Fantasyssä. Niin, olisiko tää samalla? Niin, päästäkää nyt tää paska niinku tää pistämään turpaan. Shitsuna. Vittu Shitsuna. Sieltä se yksi pammi tulee. Mitä jos mä olisin tappanut ton paskaa oikeesti silloin, niin... Kyllä se varmaan... En mä tiedä. Vittu joo. Charles, mikähän tää oli? Okei. Ai niin tietenkin, mä oikeesti edes tajunnut, että mä pystyn ohjastamaan näitä kumpaakin, koska tää on niinku oikeesti kunnon systeemi. Noniin, tää on niinku kunnon taistelusysteemi, missä mä voin ohjastaa näitä kaikki, eikä niinku sellaiset nykypelit, missä oikeesti noin muut on botteja. Meinaa niinku unohtaa semmosen. No niin.
X-Strike. Tääkin on niinku ihan joku Chrono-Triggerin. Tässä siinä pystyy oikeesti sen Chrono ja sen sammakon kanssa pystyy tekemään tuo X-Strike. Sack-Strike. Ihan paskaa niinku oikeesti nää kylläväistä kunnon pullamössöä. Siellä on vielä pingviineitä niinku Tokiossa kyllä pingviineitä. Ei mulla ei oo enää... Ei oo MP:tä. Mä en jaksa tuhlaa mitään ettereitä. Ai niin, fuck it. Tässä on paskaa. Niin, tässä olisi sekin hyvä, että tässä ei vissiin oikeesti MP:t palaa fightin jälkeen. Sitten mä näen mun statsit. Ihan sama. Eipa laitetaan. Mut sit kun saa leveliin, niin sitten varmaan... Aika. No niin, siinä ne on. No niin, nyt tulee joku kunnon bossi, joka on varmaan ihan sikajalta. Mitä mä edes vastaan? Okei. Shitsuna. Mä veikkaan, että toi Shitsuna on joku hiileri. Tää on niinku kunnon paskala ja toi oikeesti selittää vaan, että joo se suojelee kunnon rasittava paska. Vittu mikä kusi. Kunnon paskala ja toi vittu oikeesti. Pakko tehdä kusella. No terve, mennään kuselle, meikä jatkaa tätä. Läppäillä oikeesti kukaan ei näe, että sä meet kuselle. Mutta kun sä kävelet tosta, niin meikä ei näe peliä siellä. Joo. Shitsuna. Pystyks mä oikeesti ottaa... Inventory. Etheri käyttöön niinku. Shitsunalla varmaan täydet etherit, tai siis MP, kun se taistelu vielä. Alright. Fucking piece of shit. Olisiko nää niinku kombotekniikka X-Strike? No niin, tää on tämmönen hialeri-akkaili, joo. Tämmönen pieni, ei se tarvi vielä hialeri mitään. Ihan paskas. Jama. 48 damaa tekee toi X-Strike. No kokeillaan, mitä tekee niinku... No nyt me hyökkäin tuolla Shitsunallakin. No okei, nää muut. Yes. Shitsunalle tekee... Shards. Eli X-Strike on oikeesti parempi käyttää, se tekee... Come on, voiko mä nyt tehdä komboa? En vissiinkö ja... Tällä paskalla ja...
No joo, yksi niinku... Fucking shit. Onks mä nyt tehdä sen kombo paskan? Miten? Eiks mulla oo ekreitä? No ei mulla oo mikään muu. Vittu. Ohkoja. Shitsuna kuoli. Oh shit. Mä unohdin niinku sitä healaa kokonaan. Niin just. Sacrifice kelman. Mulla ei oo ethereitä niinku. Mä ois voinut niitä, mutta no ei vois. Ei auta vaan. Niin on. Okei. Fuck it, toi ei kuollu oikeesti, huhu. Onks mennyt hialaa tota? Vittu kun mä en oikeesti ei... Noniin. Mitä ihmettä, toi ei oikeesti kuollut. Hei. Lumipallo on varmaan niinku over limit. Ai se kuoli. Okei. Mä taistelin ihan paskasti, mut sinne vaan kuoli noin paskat oikeesti. No joo. Eli siis helppoa paskaa. Välillä menee oikeesti sekaisin, et miten niinku... Et hitto ketä mä oon hiilaamassa. Tämmöset polviojalat. Kyllä sacrifice. Tää on niinku just tää paskaa siis näissä peleissä niinku, et joo, en mä niinku tehnyt tollaista paskaa, mut nää puhuu silti, et joo, sä teit semmoista shittiä, se on semmoista shittiä. Village Chief, mun on old school viikinkiä paskaa. Tai sit toi akka delaa tän pelin lopussa kuitenkin. Siinä olisikin mitään. Ei se spoilata endingiä. Niin. En mä oo tätä loppua oikeesti pelannut. Se on vaan ennustus. Mitäs tää voi sanoa? Ja. Mut vähän niinku
mä ajattelin, että oikeesti tää menee siinä, nää kaikki kyläläiset on niinku sillä, että joo, että tää hemmetti paska pitää tappaa ja sit tää olisi niinku semmonen kunnon sankari menossa sinne, että jes, nyt se tappaja tuli. Ja sit tää äijä olisi sillä, että hitsi, et en mä voikaan tappaa tota, ja sitten kaikki kyläläiset, että vittu, että sä et oikeesti säästä ton tytön henkeä, nyt pistät sitä pataa. Ja sitten tää joutuisi sillä niinku sniikkaa, että joo mä tapoin sen ja oikeesti se niinku salakuljettaa se Aka jonnekin muualle. Ihan niinku randomi juonta. Siis miksei... Seivaa. Ihan ai niin, no tässä voisi vielä seivaa. Okei, no mennään nyt sinne mestaan, missä... Mutta tää oli tietenkin pientä letdownia. Mä odottelin, että tää olisi oikeesti ehkä kiinnostavampaakin tää juoni. Ja niinku tässä olisi jotain semmoista sniikkausmeininkiä, mut sit oikeesti... Ai niin, mulla ei ole yhtään ethereitä vieläkään. Ne olisi ihan kivoja oikeesti. Mä en jaksa mennä kauppaan. Mä varmaan tarvin, vaikka Mulla tulee karmea enchantattu leitti heti. Jee. Nää paskaa oikeesti. Saattaa tässä ehkä tulla sellaista niikkauspaskaa jossakin vaiheessa. Niin. Mut siis, no, sillä juonellisesti mä ajattelin, että niinku... Okei, tietty jossain vaiheessa, jos on niinku tarkoitus oikeesti uhrata, ja sit tää on sillä että joo, et ei muuten tapella tätä horoa, että mä pidän tää itselläni. Sit. Katsotaan nyt mitä paskaa, mutta taistelusysteemi on ainakin jopa niin pitkästä aikaa. Musiikki on toisinaan ok, mut välillä paskaa. Niin siis pelkkää pianopaskaa, niin se on vähän, no okei, on tässä jotain rumpuja bassoa, mut siis liian pianopainotteista. Siis miksei ne oikeesti vääntänyt tähän niinku kunnon? Jos tässä olisi kunnon musat, niin tää voisi olla oikeesti niin jees. Tässä on tämmöstä pimputtelua. Mut joo, tässä ei oo mitään ihme trackeria tai quest-trackeria tai semmoista paskaa. Tässä on pitää vaan oikeesti paskaa puhumaan selvittää minne sä meet. Aikoiko se nyt tappaa itseensä? Tuo näyttää vähän semmoiselta, että pää tohon reikään ja sitten tulee semmoinen veitsi, mikä tulee. Niin. Kunnon tommonen giljotiini just. Niin. Pää lentää tuossa kuiluun. Romanttista paskaa oikeesti. Chrono Triggerissäkin oli just tällainen mesta niinku. Tää mitään. Kai mun pitää mennä takas sinne kylään, mutta vois... Miksei oikeesti tossa kun sinne metsään menee selvä tie tossa Kahdatalle, niin olisi paljon niinku siistimpää, jos mä voisin kävellä niinku sinne syvälle niinku. Eikä jäädä siihen niinku jumittaa näkymättömään seinään. No fuck it.
Forward focus. Se on semmonen Xena-aseppala. Se ei tällaista rinkua. Shitsuna ja S. Shitsunami. Shitstorm. Kiitos kaikesta. Kaikesta perse. Shitsuna left your. Shitsuna poistui perseestä. Sä lähti pois juhlista. Jee. Mistä täällä on kauppa? Mä voisin ostaa jotain. Jotain niinku ethereitä vois ostaa. Ai niin, siis toi hemmetin Shitsuna lähtee jollekin matkalle ja sit sen jälkeen se niinku delaa. Randomi shitti. Tässä on niinku tämmönen julkinen telotusmesta. Missä täällä on niinku kauppa oikeesti? Fuck. Mistä tänne taloon pääsee sisään? Eikä se on tuolla yläoikealla. Niin se kauppa. No katsotaan nyt. Täällä on vaan joku mummo. No niin, tässä sitten ei oo mitään kauppaa. Se on tämmönen reppureissa, joka myy niinku paskaa. Okei. Mä en oo saanut niinku yhtään rahaa. Ne monsterit ei oikeesti anna rahaa vai? No sinällään ihan hyvä. Tässä ei niinku oikeesti liikaa saa näitä. Okei, nyt mulla ei oo yhtään rahaa. Tuleeko se Shitsuna nyt mun peräs, kun mä lähden pois täältä kylästä? Save. Damn Shitsuna. Mitä paskaa mua oikeesti pitää tehdä? Voisi ehkä sittenkin tulla perässä, jos sä menet sinne satamaan. Niin, no voi ehkä tullakin muuta. Katsotaan mitä paskaa. Vittu, nää on niinku ihme. Siis miksi ne haluu... Siis se akka tapetaan. Miksi ne pitää suojella? Vai se pitää tappaa jossain tietyssä mestassa just sillain. Et muuten siitä ei oo mitään hyötyä. Joku pyhä äijä leikkaa sen pää irti sieltä tai jotain. Jotain semmoista kakkaa varmaan. Okei, no täällä ei just mitään täällä mestassa.
No ei täällä ei saa ole mitään. Hiiri on tuolla taas. Fuck it, mä haluan nyt oikeesti sitä hiiren kuusella. Vai onks tässä sillä että mun pitää vaan oikeesti venaa tehdä jotain paskaa tiettyä aika tässä? Niin, nythän on tietty vähän semmoista... Eka kertaa kun pelastaa kronoakin, niin ei varmaan tajunnut ihan mitä pitää tehdä. Niin ja siinä on just semmoista odotuspaskaa siinä. Kun siinä menee sinne hemmetin torille, niin sit siellä on just siellä... Ennen kuin ne paskat väsää sitä mikä liian aikakone siellä onkaan, niin ennen kuin se on käyttövalmis, niin siinä pitää just vaan hengailla tehdä jotain paskaa. Olisi kyllä aika rankkaa, niin jos eläisi just jossain vaikka Pikkupaskakylässä maaseudulla ja sit siellä olisi niinku aina, että joo, aina 10 vuoden välein niin oikeesti joku äijä otetaan ja tapetaan siellä, niin sit kaikki olisi aina sellainen paniikista, oh shit, et kuoliks mä seuraavaksi. Mitäs tää on? No joo vittu, mä oon valmis, mutta olisiko nää muukin valmiita, hei? Jaksan niinku 5 vuotta venaa tässä, et milloin tästä mennään tappamaan se. Come on. Siinä on joku kunnon pikkuskidi-idiootti taas. Joo. Lapsille ei tiedä kerrotaan. No niin, Shitsuna. Jees, no niin. Eli tää on just tää yhdelle paskalle piti vaan puhua. No niin. Nyt se Shitsuna teleporttasi tuohon. Terse menoa kuolemaan, Shitsuna. Spence. You're welcome. Ole kala maamälle. Pistä se päälle, niin sä et kuole. Yes. Tuolla on tommosia symboleja, mitkä näyttää kronolta. Jee. Mä en pysty niinku valitsemaan, että kuka on niinku partin liideri. Mä haluaisin tuolla akalla oikeesti niinku liikkua. Niinku kaikissa peleissä. Eikö sitä pysty vielä? No. Meini pitää olla oikein akka. Jee. Todellakin.
Ei edes mitään hinttareita olla sieltä. No niin, missäs tää olisi? Ei tää mitään, onhan tää laiva. On se. Laiva ei oikeesti liiku minnekään. Teleporttaa tonne keskelle merta. Toi vittu on niinku aika perseestä oleva äijä oikeesti. Se vittu on vissiin nainen. Onks se nainen? Mä ajattelin, että se on niinku äijä. Se on neeker. Mä tiedän sen siitä, kun mä katson jotain konseptia. Ai niin, onhan toi, joo, onhan toi vittu vissiin akka. Yksi tommonen pieni paska ja näin osaa. Se on rapu, oh my god. Mä oikeesti kelasin, että toi vittu on niinku äijä. Ei se oo sitä akka. No on se silti ihan perseestä. Se on vähän niinku semmonen animation pikkusiskot aina. Niin se on itsekin tommonen akka. Yhtä paska akka, heikko akka. Niin se vaan selittää, että joo, et ei niinku, et pakko suojata Shitsunaa. Niinku se on tommonen paska akka, että toi Shitsuna on niinku hiileri, jota oikeesti paatavissa tarvitaan. Tuohon pitäis tulla niinku overkill silloin, jos tappaa niinku tekee enemmän damaa. Lisää paskaa. Pitäisikö mun... Oi, väärin. No voi hemmetti, nyt mä hiilasin niinku turhaa. Mä vaan rämpäsin. Se hiilas aika paljon. Se on ihan sikaisesti. Tää on vähän niinku tulee mieleen Maple Story, et siinkin oikeesti joskus ennen muinoisia ainakin niinku matkustettiin jollain laivalla niiden saarien välillä. Se oikeesti se laivamatka kesti tyyliin. No niitä meni puolen tunnin välein. Kestikö se hemmetin matka oikeesti puoli tuntia? Siis puoli tuntia oikeet aikaa, ei mitään peliaikaa hittoa. Sitten jos sä menit sinne laivan kannelle, niin siellä tuli just kaikki örvelöitä. Sillä että nyypät ei todellakaan voinut mennä sinne, tai olisi kuollut saman tien. Tiesit sä, että Maple Storiestakin on anime? En itse asiassa. Se on vissiin ihan anime-sarja. Ehkä aika roskaa. Maple Story 2 on vissiin, en mä tiedä onko se vielä. Vissiin Koreassa ainakin. Maple Storykin, siitäkin tehty, no en mä tiedä, mutta joskus mä pelasin sitä ihan fiilareissa, mutta sitä helpotettiin ihan sikana. Mä en tiedä onko se aika shittiä nykyään. Ja se oli semmoista... Se oli semmoista ihan ufoa viimeksi.
riippuu klassista, niin saavat jostain ihan kuusta. Joo, se oli niinku, siis se oli kunnon paskaa niinku sillä, joo. Siis se peli on kyllä, se on muuttunut paskaksi, niinku se on semmonen trendi, että pelit muuttuu paskaksi oikeesti. Et ennen se oli just, se oli tosi siistiä shittiä, mut nyt se on niinku paskaa. Se on niinku ihme, että oikeesti nykypelaajat, en tiedä vittu miksi. Mut tässä on niinku, tässä pelissä on jotain old school meininkiä. Mä haluaisin nyt niinku jotain, Todellakin. tulisiko jotain niinku draamaa tässä pelissä, jotain oikein niinku haastetta. Toikin läppä, se oli tommonen delfiinipää, niin tää saattaa olla jopa aika vaikea, ehkä en mä tiedä. Delfiini. No tässä voi olla oikeesti, nyt sit tulee haaste, mä kuolen tässä 500 kertaa. Se on tässä se. No sinne kartalle. No ei tässä vielä hätää oo. Ei tarvii siellä. No heittää jotain rinkulaa, et ei paljon heittää vaan. Tuossa Setsumasta tulee mieleen kanssa yksi Warcraft 3 yksi hahmo. Sitä mä en oo pelannut. Mä en muista mikä sen hahmon nimi on. Siinä oli just tommonen rinkula kädessä. PC3, Vessa 3. Joo, paitsi siitä käytettiin nimeä Bar 3. Tuossa äsken ne luuli, että se on niinku ok nyt, että Monsua ei tuu, että tulisi kuitenkin. Se oli juonenkään. No totta, helkkarista oli odotettavissa, että täälläkin tulee joku Intin bossi. Kombo paskaa vaan. Come on. Menisitkö toinen? Mä voisin ehkä koittaa itsekin pelata tätä. Tää on kiinnostavaa. Mä voin kyllä heittää jäbälle ohjaamme, se voit testaa mitään. On mun kyllä tommonen ohjaaja. Ei mut siis mä meinasin, että nyt niinku sä voit testaa. Sellainen. Niin. Mä periaatteessa näen tästä. Mä en sitä ihan tajua, että mitä toi palleru tarkoittaa. Onko se joku limitbreakin vai mitä se on? Siis miksi toi heti ku tommosen healin taas? Nyt mulla ei oo ettereitä, okei. Tuo vihollinen näyttää ainakin jopa aika omalaatuisen. Se on tommonen delfiini. Jee. Se on vähän niinku Lapras, niin on delfiinin pää oikeesti. Body slam. No niin se on Laprasi. Body slam. Kuitenkin jossain vaiheessa toi tekee semmoinen himoisko, että kaikki menee yksin. Ei se kuole, kunnon paskaa. Koitin katsoa, että olisiko se ollut samanlainen bossi kuin se viemäribossi siinä FF7, mutta en mä kerinyt nähdä, että tekikö se itselleen damagea, niin ei varmaan. Niin, missäs täällä on nyt nämä kaikki muut jalat? Pelkät alkkarit löytyy sieltä. Oh shit. Se. Sitten nuukkii niitä alkkareita ja etsi vainokoira se etsi Niin. hajulasen, että missä ne naiset on. Niin, ja alkkarei nuukkia sen jälkeen, niin mutta kun ei, siinä olisi aika juoni. Olisi kyllä aika... Hei, tässä on oikeesti tilaa kirjoittaa. Katsotaan.
Come on! Mä oon niinku kilometrin päästä, niin muka joutuu... Ajaa, siellä on toi. Waste siellä. Tää fightin sydämi on ihan jepaa. Tämmöisiä niinku pitääkin olla. Valot sammuu miekasta. Shitsuna on elossa. Tässä. Onkohan tää sillä, että oikeesti tää niinku pää ja pää ei puhu mitään? Eikö niin puhu? No joo. Hyvin dementia iskeä oikeesti. Mutta Chrono Triggerissa ainakin... Sä et näe omaa puhekuplaa, niin sä et muistanut, että se puhuu. Okei, nyt mä koitan kirjoittaa tähän. Mut toi oikeesti sotkee mun kirjoitusta ja akka. Okei. Sä et pysty hypätä. Nyt se teksti on semmoista niinku samaa paskaa. Niin kaunaa niinku. Mut toi akka... Mä keisin jotenkin... Okei. Tää on niin hauskaa, että tähän voi oikeesti piirtää tätä paskaa. Onko siellä Steamissa jotain galleria, että joku on piirtänyt hienot tipparit sinne? Se olisikin niinku I am Shitsuna taidetta. Missä se nyt on se? Vittu. Se on niin kova ämmä, että sillä se ei ollut tuon niinku hakattu. Toi sanoi ensimmäistä kertaa oikeesti jotain ystävällistä varmaan tälle. Toi vittu. Respekti nousi. Okay. Tää on aika loola. Toi Nearest Town. Mistä tietää, että täällä on town? No varmaan jossain, mutta se voi tietysti olla vaikka missä. Jos tää olisi realistinen Suomi, niin ei tää olisi missään town. Niin. Sais just jotain 100 kilsaa kävellä metsän välissä, että tulee joku kylä. Mä vois mennä save-pointtiin vielä. Kotilot on kovaa kamaa, ne ei välitä yhtään, vaikka täällä on talvia. Vois oikeesti vaikka heittää Part 2 jossain vaiheessa, mutta se vähän niinku syönyt jotain. I am Shitsuna, noniin. Semmosta paskaa oli I am Shitsuna. Ihan jepaa meininkiä oikeastaan. Vois ehkä tehdä Part 2 jossain vaiheessa. Joo.